3 maalia NHL:ssä tänä vuonna kaveri. Siinä mielessä hyvä 5-3, miksi turhaan hierotaan? Saadaan tohon noin hyvä paikka, ei muuta kuin sisään, potku sisään ja voimakas laukaus. Että kun se tosta etäisyydeltä tulee, niin maalivahdin reaktiot on aika tiukilla tossa kyllä. Mutta väärin sieltä. Ja kun tsekki vauhtiin pääsee, niin sitten laitettiin jo 3-1. Cervenka. Niin, pääsi. Huikeeta Jaakerin suorittamasta tosta noin. Ja hän tiesi, että Cervenka tulee tohon ja Cervenka pääsi kyllä aika rauhassa taas pistää tohon. Nyt ei Kosetskinilla ollut kyllä toivotaan mitään jakoa tohon noin. Että jos se tosta pääset maalin takaa syöttö ja tosta pääsee ampuun, niin kerta kaikkiaan maalivahti ei kerkeä tohon mukaan. Tässä suojausta on loistava suojaus Jaagerilta. On melkein mahdoton ottaa tätä kiekkoa pois ja just tää kiekon suojaus näkyy ylivoimalla nimenomaan, jolloin tilaa on vähän enemmän. No sit tuli tää, mistä Kölli sanoi, että maalivahdin maali ehkä ei ollut, koska toi itse asiassa yritti ampua tuo pakki suoraan maalille ja se muutti itsensä suuntaa ja tuli ihan onnekkaasti tuohon